Jees, tänään haastattelussa vastikään kentälle palannut Niko Niemelä. Moro. Moi. Mikäs se meni miehessä rikki ja miten pitkään sen oli pois? Polvessa oli vammaa, oli siinä reilu kuukausi, ainakin ehkä puolitoista. Joo. About. Reenannut on kyllä jo pidempään mitään, etten ihan kylmintään viikolla tai kuitenkin. Joo, ei. Miltä sinut tuntui pelata pitkästä aikaa? 0-4 vastaan vielä. No, huikeeta se oli päästä kanssa kentällä. Kyllä siinä kuukauden aikana jo kerkeä odottaa ihan tarpeeksi, mutta nyt hyvä fiilis siitä, että pääsin takaisin kentälle. Hommat jatkuu. Joo, hyvinhän se tuntui menevänkin, vauhtia ainakin riitti. No, pikkuhiljaa sieltä se paljon. Miten, millä mielellä seurasit pelejä tuolla Loki aikana? Jännittääkö tuolla katsomassa paljon enemmän kuin kentällä? No, jännittääkin toki. Katsomus on jännittää kaikista eniten sanoista, kun ei voi itse vaikuttaa, sehän se on pahita. Mutta hyviä matsejahan, kun pelasi kyllä siinä aikana, että ei onneksi ihan älyttömiä tarvitse, niin aika luottavainen fiilis. Näin se on. Valokuvaajankin puolelta, niin jotain matsia yritin käydä katsomassa kerran ilman kameraa, ei pysty, niin jännitti liikaa, piti ottaa kuvia sitten. No, nyt jos ykkösliigan karsinta on meillä äässä, niin ootko miettinyt mieluista vastustajaa sieltä vaihtoehosta? Olssi, FC Vaajakoski, Jatsi, EPS? No, täytyy sanoa, että en kyllä sen enempää, että huomista peliä vaan miettinyt, mutta Olssissa tietysti olisi ainakin tuo maalivahti tuttu, että se olisi sinänsä mukava. Jippo Raipas siis lauantaina 7.10. kello 14 alkaa Mehtimäelle ja ottelu usein tänään siellä stadiumi. Striimiä tarjolla karjalaisen puolesta. Viimeinen matsi, mihin käy kausikortit. Runkosarjaottelut pelkästään. Ja kyseessähän on siis tosiaan runkosarjan viimeinen ottelu. Jos huono tuuri käy, niin mahdollisesti kauan viimeinen kotipeli. Kannattaa siis tulla paikalle, vaikka mikä olisi. Kerro vielä vitsi. Ai, mä arvotin heidät. Ei kyllä nyt lähde vitsiin varmaan. No ei sitten. Ei se aina. Täytyy kysyä tuolta Partaselta varmaan. Joo, se on jälleen. Joku Vantaa läskit. Tai Jarkko on ei. Ei. Joku Rajaneen. Hyvä, kiitos.